Mun pitäisi keksiä, että mitä ihmettä mä syön ensi viikolla, että mä voisin käydä kaupassa tänään töiden jälkeen. Mut niinku, aivot vaan löi tyhjää. Mitä? Kauhean vaikeeta. Mulla on tänään vaan sellaiset 6 tuntia töitä, mikä on oikeesti ihanaa, koska mä oon nyt koko viikon tehnyt sellaisia melkein 9 tunnin päiviä joo. Ja nyt mulla on niinku tää viikko ollut ja sitten ensi viikko, niin mitä tuolla tapahtuu, on sellaisia 6 päivän työviikkoja. Mä oon vähän niinku poikki tällä hetkellä. Ja joo, ensi viikko jo. Se ei helpota niinku ollenkaan, koska silloinkin on noit 9 tunnin päiviä melkein koko viikko. Jee. Au! Ei vitsi, kun täällä on kiva ilma. Vähän kylmä vielä, mutta ihana tällainen aurinkoinen ja nautin. Täällä kyllä tarvis kenkien sijaan varmaan luistimet, koska kaikki on jäässä. Mä en haluaisi kaatua uudestaan tänä talvena. Mulla ei oikein ollut kotona hirveästi eväitä, mitä pakata, niin mä syön nyt cashewpähkinöitä sitten tässä ekalla tauolla ja sitten mulla on croissantti tokalle tauolle. Sain ihanan nakilahtia viemään roskia. Sitten tuntuu, että mun palelen tonne työpäivä pulkassa. Sitten vielä kauppaan. Sitten kotiin. Oikeesti niin ihanaa, että pääs kotiin jo nyt 3:00, koska mä en tekee vaikka mitä vielä tänään. Ja niinku ei oo kiirettä tehdä kaikkea, mitä on tyryylistalla. A PR package from 7-Eleven, and then I only get PR packages from 7-Eleven and Poopery. I guess what literally showed up today. And so I kind of did a spontaneous, impulsive... Mä ajattelin, että mä voisin järkätä mun tarrat nyt. Mä oon ostanut vähän juttuja, millä mä saan parempaan järjestykseen, joten nyt lähtee. Chibi, mitä sä teet? Onko siellä mukavaa? She told me all of these stories. She actually ran her cart that she was pushing, the glow cart, into Joe Jonas. Sain tarrat suurimmilta osin pistettyä. Mulla on sellainen pieni kasa vielä, mutta mä en jaksanut ruveta säätämään niitä enää. Mä ajattelin, että mä pidän tänään vielä vähän tällaista hemmotteluiltaa, pamper night, mikä tää onkaan. Koska mä oon ollut pitkät päivät töissä, nyt 6 päivää putkeen, niin mä ansaitsen tällaisen. Ja tää ilta alkaa sillä, että mä värjään mun hiukset, koska mun juurikasvu on aivan hirveä. Mä vähän pelottaa, kun mä en oo käyttänyt niinku just tätä väriä niinku koskaan, vaikka on saman merkin värejä käyttänyt ja samaa purkkia, mutta eri värissä. Niin. Toivotaan, että tästä tulee hyvän näköinen. Nyt on käyty oikein pitkässä ja lämpöisessä suihkussa. Mä en nyt oikein tiedä, että mitä mä väristä. Tää näyttää vähän siltä, että en oo mun juurikasvu hirveästi peittänyt. Mutta mä annan tänne kuivuun ja tuomitsevassa sitten. Juu, juu. Laita tulee.
Oikeasti mä en kestä. Mä en yhtään odottanut, että tämä sheet mask olisi musta. No yleensä valkoisia. Mä olin ihan hämmentynyt, mitä? Mä en niinku tiedä, kun tää on Bubble Maker nimeltä, että tuleeko tähän tällaisia kuplia sit pintaan, koska tää kuplia aika paljon jo nyt. We'll see. Mä jotenkin ajattelin, että jos tää kokonaamio niinku täyttyisi näistä kuplista, mutta näitä on vaan osissa alueista, joita on ollut mulla ihan tarpeeksi kauan, joten nyt mun naama on ihan kuplissa. Ei vitsi, mun naama tuntuu niin ihanalle. Mun jalat on ihanan pehmeät. Ja mun on pakko ostaa näitä naamioita varmaan lisää, kun menen Pariisiin, koska tää niinku oikeesti teki jotain. Koska sheet maskit on yleensä vähän sellaisia, että tekeekö ne oikeesti mitään, mut mun iho tuntuu aivan ihanalle. Mä en oo kynsiä lakannut oikeesti varmaan 1,5 vuoteen. Se vähän jäi jostain syystä. On siis varmaan pidempikin aika. En mä enää muista. Se on vähän jäänyt, koska mä tiedän, että tollasessa kassatyössä kynsilakat lohkeilee tosi nopeasti, niin mä en oo sitä jaksanut, koska mä oon ollut silleen, että ne lohkee kuitenkin heti seuraavana päivänä. Mutta nyt mä lakkaan mun kynnet, laitan varmaan jotain kynsinauhaöljyä, koska mun kynsinauhat on aivan hirveässä kunnossa. Mä pistän kameralataukseen, että jaksaa kuvata huomennakin, ja me nähdään aamulla. Hyvää yötä. Mä haluaisin tässä vaiheessa video kiittää Shigelleä, jotka lähetti mulle aivan ihania vaatteita postissa. Ja mä ajattelin, että mä näytän teille vähän näitä vaatteita. Ja te saatte sitten vielä alennuskoodin Shigellen nettisivuille. Shigellähän on tällainen tosiaan ruotsalainen niin kuin nettikauppa, josta Suomeen tulee DHL Expressillä kuljetukset siis oikeasti 1-3 päivässä. Nämä vaatteet oli mulla ihan sikanopeasti. Musta tuntuu, että vaikka tilais Suomen sisältä, niin ei saa oikeasti vaatteet niin kuin näin nopeasti postissa. Mut joo, ensimmäisenä mä sain tällaisen aivan ihanan mekon. Siis mä rakastuin tähän heti ensisilmäyksellä ja mä oon niin iloinen, että se niin kuin sopii mulle. Ja siis kattokaa nyt tätä väriä, tätä mallia. Kaikki on niin ihanaa tuossa mekossa oikeasti. Mä rakastan tuon mekkoa ihan yli kaiken. Ja mä en malta odottaa, että tulee vähän lämpimämmät ilmat, että mä pääsen oikeasti niinku käyttää tota. Sitten mä sain tällaisen mustan mekon, ja tää oli mun osalta virhe, koska mä tilasin 1K liian ison. Mä oon niinku 2K välillä itse, niin mulla on välillä vähän vaikea miettiä, että kumpi koko mä oon. Ja toi tuli vähän liian isona, mutta sen saa pelastettua vyöllä. Tai sit musta tuntuu, että sit saattaa tulla mun uusi yöpuku, koska se on tuollaista mukavaa kangasta, että siinä voi myös nukkua. Sitten tää on aivan ihana, tällainen vihreä neule, ja mä rakastuin tuohon väriin ihan älyttömästi, ja mä olin sillä, että mä haluan jotain vihreätä. Toi on tällainen ihanan ohut, että sitä voi kuitenkin käyttää sitten, kun Suomessa on melkein jokaisena vuoden aikana vähän viileämpää, niin sitä voi käyttää vuoden ympäri. Toi kaulus on vähän hassu, koska mä en ole tottunut turtleneck niin kuin tollaisiin kauluksiin, mutta kyllä siitä saa ihan hyvän näköisen, kun sen kanssa vähän leikkii. Ja sit noi helmet, mitkä noissa hihoissa on ihan sikasöpöt. Joten tykkäsin tosta niinku ihan sikana. Ja sit tää, mikä mulla on nyt päälläkin. Tää on ehkä mun lemppariasia, minkä mä sain Shigelleltä. Tää on tällainen aivan kirkkaan pinkki neule. Ja tää on tosi mukavaa materiaalia. Tää kaulus on tosi kiva tässä. Mä tykkään, kun tää on vähän niinku cropped, mut ei kuitenkaan. Ja sitten nämä hihat on jotenkin ihan tosi hassut. Mä tykkään näistä jotenkin ihan tosi paljon. Mut joo, tää on tosi mukava päällä. Ja niin kuin mä oon pitänyt tätä päällä jo useamminkin tässä näin. Joten ehdottomasti mulle pari näistä. Mä linkkaan kaikki nämä tuotteet tonne kuvaukseen, jos te kiinnostuitte näistä. Ja Shigelleltä saa alea koodilla SHOPVIP15 nyt tässä 5 päivän ajan. Joten kannattaa ehdottomasti käydä, jos sieltä löytyy jotain kivaa. Mutta palataan vlogiin. Huomenta. Hei. Mä en oo itteni nukkuu tänään vähän pidempään ja kello on 8. Niin mä tästä ihan just niin sen nousen. Tää on niin ihanaa. Mä kissat makoilee. Chibi esim. Tykkää makoilla sylissä. Tähän sängyssä niin. Mä haluaisin nousta, kun mä haluan vaan hengällä näiden kissojen kanssa. Mut joo,
nousen kohtaan. Mä oon jotenkin yllättynyt, mä siis heräsin automaattisesti silleen 6 ensimmäisen kerran, että mä rupean saamaan unirytmiä kuntoon. Jee! Yeah. Tietenkin just heti, kun mä ajattelin, että nyt mä nousen, niin Chipi tuli tähän. En mä nyt voi nousta kattokaisesti. Too cute. Nautin, kun mun lempparit on ladannut videot suunnilleen samaan aikaan. Tässä tää aamu meneekin. No niin kuin sanoin, niin eilen kävi silleen ikävästi. Siis tää Emma Blackerin uusi biisi Dirt on niinku oikeastaan niin jam. Mä halusin kuunnella tätä vaan repeatillä oikeasti koko ajan. Teki mieli meikata pitkästä aikaa niinku oikeasti kunnolla. Yleensä mulla on vaan jotain, siis kulmatripset ja vähän jotain neutraalia huulipunaa. Niin nyt mä niinku käytin aikaa meikkaamiseen ja jotenkin tuntuu niin kivalle. Joo, mä oon tässä lähdössä ihan kohta keskustaan. Mä näen Suviin, mennään leffaan, katsoa pientä merenneitoa. Orionilla on tällaisia niinku lastensunnuntai-näytöksiä ja ne näyttää nyt keväällä ihan tosi paljon Disney-leffoja. Niin me hommattiin liput sit pariin näytökseen. Ja tosiaan tää pieni merenneito on niillä alkuperäisillä duppauksilla, joten oli pakko mennä. Mennään katsoa sitä. Mulla on mun pieni merenneito paitakin päällä, koska why not? Jos tuolla olisi lämpimämpi, mä olisin varmaan tehnyt mun Eric Boundin, mutta nyt ei ole oikein hamekkelit vielä. Me mennään kahville ja sitten mennään leffaan. Tää on itse asiassa ihan hauska. Me tavattiin ekan kerran Suvin kanssa, kun me mentiin katsomaan Lilo ja Stitchi yhdessä Orioniin, joten ihan hauska mennä uudestaan. Ja tosi kiva, että ne näyttää nyt taas enemmän Disney-leffoja. Ja ehkä mä rupean tästä lähtemään. Tuolla on aika harmaa keli. Vähän aurinko paistaa ja näyttää, että tuulee, joten siellä on varmaan kylmä. Munhan ei siis pitänyt ostaa mitään. Miksi mulla on yhtäkkiä kassillinen tavaraa? Apua. Kotona taas näiden kahden riivien kanssa. Näkyykö niitä edes tuolla? En tiedä. Joo. Nyt mä vaihdan kotivaatteisiin ja sit mä voisin tehdä jotain ruokaa, koska mä en oo aamupalan jälkeen syönyt muuta kuin porkkanamuffinsin. Joten ehkä on aika syödä jotain kunnolla. Mä ajattelin, että mä teen vapaapäivän kunniaksi pizzaa. Koska miksei? And we've really done our research and thought about what might work. I've been in and given the place a thorough scrub, painted the walls neutral colours, and all. And knowing that he's definitely going to be here and not caught up with a delayed flight or something ghastly like that. Mä jumituin jostain syystä katsoa mun Disney-risteilyvideoita ja nyt mulla on siinä ikävä. Tuonne Disney Magicilla on muutenkin avattu nyt sellainen tähkäpääteemainen ravintola ja mä haluun sinne! Ehkä joku vuosi. Mut joo, nyt kisuille iltapalaa ja sitten suihkuun. Mä taidan lopettaa tämän videon tähän. Kiitos, kun olitte mukana mun viikonlopussa. Ja me nähdään ensi videon parissa. Moikka!